Tervehdykset! Ja mä en tiedä miksi mä en tiedä syytä, mutta sen parin kuun aikana mä oon saanut enemmän kuin yhdeltä velta ehdotuksen tehdä kaikista maailman asioista ASMR-videon. Okei. Tää kyllä vaan. Miksi se koska sen kautta paranoitella mä tekisin. Mut kumminkin mä ajattelin, että mä tuun koskaan katsomaan niin alas, että mä tuun tekemään ASMR-videon. Ja mä kadunin alas, että mä teen ASMR-videon. Tai autonumeroittava äänikokemus. Mä uskon, että missä nyt tulee, mutta ois saaks mä naattakaa kai. Okei, meillä on nyt kai vaan tehdä jotain ääniä. Bla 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 bla. Quack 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 quack. Quack, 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 quack. Mitä mä sitten jos ja nyt vedän vain. Ottakaa hyvä asento ja hengittäkää kellon tai kaksi vaan. Mahdollisimman hyvä. Se tuntuu hyvälle ja kun te katsotaan äänen, se on minä. Kropsa joka listaus ja jossa kun joutunut teesmalen tähän hetkeen, jossa mä teen ASMRia. Mä tagram. Se on selvästi. Mitä siellä äänesä? Pois. Oh, sunset Lisa, da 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 down. Oh, sunset Lisa, da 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 down, da down, da down, da down, da down, da da. Oh, sunset Lisa. Hei, mä hyvä kitara. Mun pitää olla kitara useamminkin. Niinku, wow. No varmaan kissakuvataan oikein mitä kun vaan tehdä jotain ääniä, eikö suoraan vai mitäs jotain enemmänkin, eikä eikö mä voin tehdä tai okei, oli selvää ranskaa. Okei. Ja mä lopetan tän vai onko mä nyt juissa siinä, että mä joudun tekemään vaan jotain ääniä ikuisuuden. Ehkä mä voin vaan lopetan tähän. Adei.